Joo, tänään ollaan tekemässä Ihastu-osuustoimintaan juttusarja ensimmäistä jaksoa. Ja missäs me oikein, Kristiina, nyt ollaan? No me ollaan nyt tässä Kuopio oikeastaan keskustassa, Snellmanin puisto. Ja me ollaan menossa tuonne päin, eli siellä on sitten Original Sokos Hotel Puijonsaarvi. Ja me valittiin tämä paikka sen takia, että tässä ollaan hyvin historiallisella paikalla, koska tuossa nurkassa, missä nyt on tuo Ehta, niin siinä on aikanaan ollut Kuopion osuusliikkeen ensimmäinen myymälä, joka on avattu 1919. Eli osuustoiminta tässä kaupungissa alkoi silloin tuosta nurkasta ja siinähän se on vieläkin osuuskaupan käytössä, sama tila vaan eri merkityksessä. Aika merkityksellinen paikka. Kyllä. Sitten meille. Juuri näin. Ketäs me sitten tänään jututetaan? No tänään meille tulee kuukauden kasvoksi Toivosen Einari, ja Einari on nuori mies, joka on aikanaan tullut Nilsiän S-Markettiin kesätöihin. Ja sitten sitä myöten on sitten kiinnostunut osuustoiminnasta, vähän hurahtanutkin, niin kuin tullaan kuulemaan. Ja on sitten myös lähtenyt opiskelemaan sitten niin kuin kaupan alaa. Eli nyt sitten suunnittelee jo PS:lle kovasti uraa ja näin, niin me kuullaan Einarista vielä monta kertaa, mutta tänään me tutustutaan häneen. Hyvä, varmasti tulossa hieno osuuskauppa ja osuustoimintatarina. Näin mäkin uskon. Lähde sinä juttelemaan Einarin kanssa Yes. ja Hyvä. kuullaan myöhemmin. Tehdään näin. Kiva. Moi moi. Palataan. Moi. No moi. No moi Einari, sinähän sä oot. No tässä mä oon. Mitä kuuluu? No hyvä kuuluu. Vähän huono sää. No vähän huono sää. Mut lähdetäänkö katsomaan tuonne sisälle, mitä me sieltä löydetään? Lähdetään täällä vähän kylmä. Lähetä. Hyvä. Yes. Mennään suojatietä. Totta kai. Ollaan lainkuulijoissa. Ja tässähän on tosiaan nyt sitten, kun me mennään tuonne eteenpäin, niin tässä käytävällä kaiken näköisiä niin kuin vanhoja juttuja tästä talosta. Täällä hyvin paljon niin kuin on niitä jätetty näkyviin. Joo. Ja tää on sillä ihan kiva. Esimerkiksi tossa, niin toi on vanhaa tapettia, joka on löytynyt täältä seinästä. Joo. Ja sekin on kumma erikoista, että tämä rakennus on rakennettu niin, että on pystylaudotus. Pystyhirret. Eikä Niin, vaan. siinä on toi vanha niin kuin seinä takana. Joo. Se on just noin. Se on jätetty tuohon tarkoituksella näkyyn. Joo. Ja tässä on kanssa tämmöinen vanha valokuva, No niin onkin. joka kertoo sitä historiaa. Eiks mä kävelty tosta noin hei? Joo. Kyllä. Eikö tässä on niin kuin tässä on Snellmanin puisto ja tässä on tämä risteys. Ja tuossa on nyt sitten tämä hotellin nykyinen vastaanotto. Ja sitten me ollaan nyt niin kuin tämän rakennuksen takana tuolla. Joo. Niin se on pakko olla. Mut pikkasen erinäköinen kuitenkin. No pikkasen erinäköinen, Ottanut uutta joo. ulkonäköä. Kyllä. Se on ihan totta. Ja sitten satama on jossain tuolla. Joo. Nämä on kivoja, että näitä on täällä. Siis tää on Kuopion kulttuurihistorian museo Victor. 1887 Joo. 1890. Kyllä. Mieti. Siitä on 130 vuotta suurin piirtein aikaa. Ikää kuvalla. Enemmänkin. Noin niin kuin äkkiälaskin. Vitsit. No niin, hei, me löydettiin nyt tämmönen aika kiva tila täältä, missä saadaan jutella rauhassa. Tyylikkästi sisustettu. Eikö oo? Tää on jotenkin niin kuin sillä lailla, että täällä on niin paljon yksityiskohtia, että tätä aina jää niin kuin tuijottelemaan. Mä tosiaan näin Inille Reetan tuossa ulkona ja sanoin Reetalle siitä, että sä oot niin kuin nyt lähtenyt opiskelemaan kaupan alaa. Joo. Niin kerro siitä, että siis mitä sä opiskelit? No siis mä opiskelen tradenomics tällä hetkellä. Joo. Ja oon miettinyt, että varmaan siitä sitten pikkuhiljaa, kun saan opinnot pois alta, niin varmaan suunnitteletaan kaupan-alan hommia ehkä. Mulla on siinä syntynyt vähän semmoinen palo tässä töiden tehdessä, että kaupan-ala kiinnostaa jotenkin se kaikki järjestäminen ja logistiikka ja tämmöinen. Musta jotain siinä on tosi mielenkiintoista. Et kaupan kassalla näkee ja kuulee paljon. Niin, sä oot siis samalla kun sä opiskelet, niin sä oot siis töissä PS:n, oliko se niin, että kahdessa S-Marketissa? Kahdessa S-Marketissa. Mä oon tosiaan Ykkösrastin S-Marketissa ja sitten Keilan kana S-Marketissa, että on niin kahden kauppaa. Niin. Ja sä olit siis sitten aikaisemmin joskus Nilsiän S-Marketissa töissä ja mä muistan, että siellä oli joskus puhetta, että sä hurmasit siellä mummoja sillä, että sä olit siellä somevastaavana. Ja... Täytyy sanoa, että tuli paljon semmosia hauskoja kohtia, mutta me tehtiin semmosia huumoripohjaisia videoita, tehtiin
muun muassa lapset kaupassa. Ja sitä on jännä huomata, että miten lapset niin kuin reagoi sen kaupan kanssa, että tuijotetaan tosi tarkkaan tai ollaan silleen, niin kuin, että hirveä häslinki sillä kaupassa, mutta kassalla se on niin kuin näin, että tuijottaa sitä myyjää tosi tarkkaan. Tai sitten toinen on se, että jos äiti lähtee käymään muualle ja lapsi jää siihen, niin siinä tulee se, että apua, pitääkö mun maksaa tässä tai jotain. Sitä on niin kuin vähän mukava seurata sitä tilannetta silleen, mutta lapset on kyllä, siitä saatiin hirveästi polttoideaa niihin meidän videoihin, että tehtiin semmoinen muun muassa ja sitten tuli ihan tosi paljon tykkäyksiä sille videolle. Niin. Ja mummot tykkää kyllä, että mä en tiedä mikä mun energia on vanhempien ikäihmisten kanssa, mutta siis siinä on joku semmoinen, että meillä vaan vitsi lentää. Niin. Joo, näin mä muistan, että mä kuulin, että näin siellä kävi. Ja oliko se siis niin, että sä tulit Nilsiän S-Markettiin kesätöihin lukioaikana, vai tulit sä ihan niinku, olit sä kesätöissä? Mä olin kesätöissä, kyllä mä lähdin sieltä siis kesällä muun muassa olin ihan siis pidemmän pätkän ja siitä sitten jäinkin sinne, että meillä kävi sillä tavalla, että mä aloitin siis alun perin uraani tuolta Tahkolta Pehkubaarista. Olin siellä pari kuukautta ja sitten mulle tuli viestiä, että Sokos Hotelli kutsuu, että mä olin laittanut sinne viestiä, mutta silloin vielä korona jylläsi, että oli aika tiukka paikka silleen saada niin kuin sinne niin kuin, ei ollut myyntiä niin paljon, että ei uskaltanut ottaa myöskään työntekijöitä, mutta sitten mulle laitettiin viesti, että hei, että olit laitellut viestiä, että haluaisitko tulla käymään ja mähän menin sinne ja mähän siis tein aluksi niin kuin tiskihommia Pehkubaarissa. Että se oli niin kuin mulle jotenkin mä sanotaan, että mä tykkäsin siitä, kun pystyi organisoimaan kaikki ja tiesi, että tässä on likaiset ja tässä on puhtaat ja mitenkä niitä käsitellään ja siihen oppi siihen systeemiin. Ja mä muistan, kun mä vähän niin kuin jännitti aina niin kuin kohtaaminen aluksi niin kuin asiakkaiden kanssa, että mitenkä sä niin kuin palvelet heitä, että kun et ole koskaan kuitenkin, että se oli eka työpaikka Pehkubaari, missä mä sitten olin ja tosi paljon pienempiä ravintola se on ja muuta, niin sitten siirryin tosiaan sinne Sokos Hotellille ja muistan, kun ensimmäisen työvuoron pääsi ja mä tosiaan rupesin tekemään tämmöistä niin kuin blokkari-tiskihommaa, että tiskipääosin, niin sitten kun mä pääsin sinne keittiön puolelle näin ne valtavat tiskikoneet, niin mä olin silleen, että mä olin ihan niin kuin onnissani, että mä pääsen tänne töihin, että tässä on mun alue, tää on taivas, että pääsee valtavat resurssit ja semmoiset, että niin kuin paljon enemmän sitä tavaraa, koko ajan kiire ja semmoinen, että nyt tätä täytyy pyörittää, niin mä tykkäsin siitä kyllä kovasti ja sitä tein. No sitten jonkin aikaa siinä olin aika pitkäänkin kuitenkin silleen, kunnes mut ylennettiin sitten ihan tarjoilijaksi, että sanovat, että osaat sen verran jo tarjoilijan hommia, että susta on kyllä nyt ihan tänne kentälle tekemään hommia, että pois sieltä tiskinurkasta. Niin, että sä pääsit sieltä keittiöstä ja sieltä tiskinurkasta tosiaan sitten sinne niin kuin salin puolelle. Joo, ja se lähti ehkä sillä tavalla. Mä muistan, että mulla työkaverit oli tosi tsemppaavia ja muuta ja monesti saattoi olla sellaisia tilanteita, että nyt tarvitsisi niinku tarjoilijaa tänne ja sitten mä, että nyt on, että vähän jännittää, että voisiko joku muu tai muuta, niin sitten mulle vaan kerran sanottiin, että tuosta otat pöydän, että tuossa on vaan 2 henkilöä, että kyllä sä nyt nää hoidat, että kyllä sä osaat tänne Einari, että sä oot tässä ollut jo niinku, että ja sitten mä otin ne 2 ekaa pöytää ja se meni aivan täydellisesti, mä sain siitä hyvää palautetta ja Sitten siitä jäi semmoinen, että no ehkä tämä voisikin olla juttu, että pitäisi nyt lukea vaan näitä menuita ja alkaa vähän pänttää että silleen, ja tekemään. Niin sitten mä lähdin sinne tekemään, tarjoilemaan ja tykkäsin. Se lähti kyllä ihan raketilla, että palautetta alkoi tulemaan, että kuka on tuo poika tuolla tarjoilemassa, että hirveän hyvää palautetta. Aivan, niin olit sä silloin jo 18? Joo. Et sit mulla, ja tosin mulla helpotti, kun mä asuin maaseudulla, niin autokortin sain sitten, että ajokortin, että sillähän mä pääsin sitten liikkumaan, että se helpotti huomattavasti. Niin, koska kuitenkin Tahkolle on Nilsiästäkin jonkun matkaa, se ei kuitenkaan ihan fillarilla. Niin. Kesällä ehkä, mutta ei Kyllä. Silloin on sesonkiaikaa. Joo, no sit sä kirjoitit ylioppilaaksi ja menit sitten armeijaan. Joo, mä sitten kirjoitin itteni ylioppilaaksi ja kevään siinä töitä tein. Ja sen huomasi monesti kyllä, että se, mistä mä tykkäsin niin kuin varsinkin pienellä kylällä tekemisessä, että siinä niin kuin tulee semmoinen syvempi, että se ei ole enää vaan niin kuin asiakas. Se ei ole enää vaan niin kuin semmoinen, niin kuin, että moi hei, että tämmöinen tyyppi, vaan se on enemmänkin semmoinen, että siihen niin kuin, että alkaakin vähän jo jakaa siinä kassalla vähän, että no minkälainen päivä on ollut tai mitenkä heräsi aamuun ja siinä niin kuin puretaan toinen toisillemme, että on, sanotaanko, että tässä on jonkin aikaa, mutta
tuli semmoinen avautuminen asiakkaalta, että hänellä oli vanhempi kuollut. Ja se oli semmoinen vielä onneksi semmoinen tilanne, että iltakassa oli, että mulla oli aikaa kuunnella siinä, mutta musta tuntui, että sillä ihmisellä oli tosi kova tarve niin kuin kertoa sitä asiaa, että kun puhuminen auttaa monesti, niin se on myös niin kuin, ehkä musta välillä tuntuu, että kassaa ja niin kuin jossain osin kuulee semmoista vähän vähättelyä, mutta se on myös aika suurta semmoista terapiatyötä monelle ihmiselle. On, juuri että niin. Mitä voisin sanoa, että mun kanssa kävi tosi paljon myös yksinäisiä ihmisiä. Ja niillä oli aika tärkeää se, että sille heitti jotain juttua tai vähän jutusteli tai oli iloinen ja hymyilevä. Ja, että sitä saattaa tulla tosi synkissä ajatuksissa kauppaan. Kyllä, mulla on niin kuin tärkeää se, että ensinnäkin se, että hän lähtisi niin kuin siitä kaupasta hymyilleen tai olisi niin kuin edes vähän paremmalla mielellä. Niin se oli aika, se tosiaan tämä vähän aikaista oli tämä ihminen, joka kertoi sitä vanhemman kuolemasta, niin se aika pysäytti sille itsellekin semmoinen, että rupesi miettimään, ja sitten olin tosi iloinen, että pääsin myös juttelemaan, että toivon, että niin kuin hänellekin ehkä siitä vähän tuli parempi mieli ja muuta, mutta onhan niin kuin isoja asioita, mutta se mikä itsellä oli se yllätys siinä, että vielä niin kuin ei tajunnutkaan, että kun ei tämmöisiä keskusteluja ihan heti tuu, niin. Että mitenkä tosiaan se on tämmöistä niin kuin henkistä työtä. Nimenomaan. Joo, ja monestihan se on just niin, että niin kuin monet ihmiset tulee kauppaan vaan sen takia, että he näkee jonkun ihmisen ja saa jutella jonkun kanssa. Kyllä. Ja sitten se on se kassa. Ja se on kyllä oikeasti tosi niin kuin tärkeää, että miten sitten siinä niin kuin on aikaa jutella. Niinpä. No mutta miten sitten hei, kun sä olit siellä Tahkolla, niin eikö se silloin, siis sulla jossain vaiheessa rupesit vähän niin kuin miettimään tätä vähän tarkemmin, että missä sä nyt oikein oot töissä? Onko sulla äidinmaidossa joku tämmöinen, että kuuluisi käydä osuuskaupassa töissä? Ei, mun täytyy sanoa, että tämä on joku mun omaa juttua kyllä. Tää on aina, sanotaanko, että mä oon sinällään ollut aika poikkeus. Mä en ole millään tavalla niin kuin tämmöisissä asioissa, esimerkiksi ura-asioissa, niin kuin isän tai äidin jaloissa tullut, tai niin kuin jalanjäljissä. Että sanotaanko, että tämäkin oli niin kuin ihan uusi semmoinen juttu, että sitä vaan hurahti johonkin juttuun. Että mä muistan, kun aloitin sillä hotellilla niitä töitä ja mä halusin liittyä pankkiin, minnekään äidillä ei ole näkyoikeutta, että minnekä ne rahat, että hän ei niin näe, että minne ne, että halusin oman pankin. Ja mä sitten, että mä liityn nyt, että yhdessä mennään äitin kanssa, että asiakasomistajaksi mulle sitten, niin kuin, että pankit ja kaikki. Ja sitten tietysti kun siinä maksoi sen 100 siitä sen liittymismaksu, niin siinä tuntui silleen, että nyt osti jotain isoa. Että siinä oli jo semmoinen, että tämä on niin kuin järkevä juttu. Että kyllä mä tiesin sen, että tämä mun kannattaa nyt tehdä. Ja no sitten mä rupesin töitä tekemään hotellilla ja meillähän sitten on kaikilla S-ryhmäläisillä henkilökunta-alennukset, niin sitten kun se liitettiin siihen, niin musta tuntui jotenkin sen jälkeen, että tämä on niinku se ainut pankkikortti, mitä mä enää halua kenellekään näyttää, että tämä on niinku se, että on kiva vaan näyttää, että on se kiva, että se iso S siinä on ja voi vaan niinku, tiedätkö, että saa henksualet ja muuta, että se oli aika semmoinen niinku just se, että kierteli vähän Suomea, kun on isä asuu Etelä-Suomessa päin ja tulee sinne aina käytyä siellä ja käytyy monella ABC:llä ja S-Marketilla ja ostoksilla siinä matkallakin, että se on niin kuin, siinä kassalla aina tulee semmoinen fiilis, kun myyjä on toisella puolella ja sitten käytetään se S-etukortti ja tulee se, että henkilökunta-alennus OK, niin siinä tulee se myyjän kanssa vähän semmoinen maamiehiä olo semmoinen, että ollaan yhtä perhettä. Niin, se on mun mielestä tosi kiva huomata, että niinku, että monesti sitten, että aina jos tulee jossain illanvietossa vaikka, että säkin työskentelet tässä, no niin minäkin, että kiva, että joku tämmöinen juttu, että se on kyllä, että kyllä se yhdistää. Niinpä, joo. Mutta sä rupesit sitten oikeasti niin vähän selvittelemään sitä, että mistä niin osuustoiminnassa on kyse. Ja mä joskus silloin Tahkolla nähtiin ja mä extempore tein sulle niin jonkun tämmöisen niin tietokilpailukysymyksen osuustoiminnasta ja sä selvisit siitä hämmentävän hyvin ja mä olin ihan niin kuin että no katoha. Niin miten se sitten niin kuin lähti sulla se niin kuin se valtava kiinnostus sitten kuitenkin sitä yritysmuotoa kohtaan? Mistä se sai alkuun? No siis tietysti mun mielestä niin kuin yritysmuotona mä varmaan lähti ihan ensimmäisenä siitä, että mä niin kuin tietysti tunsin, että Sokos Hotel, Sokos S-Market, että se oli niin kuin tämmöinen, mutta sitten kun sitä alkoi vähän syvemmin katsoa, niin sitten huomasin, että siellä on niin kuin
siellä on Prisma nyt tiesinkin, mutta siellä on niin kuin ihan valtavasti erilaisia yrityksiä siinä samassa tässä kuplassa. Ja mua kiinnosti se, että miten niin kuin voit eri paikassa työskentellä ja tehdä tämmöisiä sisäisiä siirtoja. Et mäkin pääsin niin kuin suoraan ravintolasta kaupan puolelle. Mikä musta niin kuin osuustoiminnassa, sit kun mä perehdyin vielä siihen yritysmuotoon, että ensinnäkin se ei ole mikään kovin yleinen yritysmuoto. Et se on vähän spesiaali. Et se on semmoinen, että se on hyvin erilainen kuin monet muut meidän ympärillä työskentelevät yritykset. Et meilläkään ei ole Suomessa kauhean monta osuuskuntaa. Ja sitten perehdyin vielä tähän niin kuin muoto, että mitenkä niin kuin vaikka päätöksenteko tai mitenkä se niin kuin omistajuus siellä menee, niin mikä mun mielestä niin kuin osuustoiminnassa niin kuin hienoin asia niin on se, että ei se, että kuinka niin kuin iso salkku sulla on, paljon sulla on osakkeita ja sen mukaan sä pystyt siellä kokouksessa sanoa mielipidettä, että sillä ei ole niin kuin mitään merkitystä meillä, vaan sillä, että sä oot asiakasomistaja ja me ollaan kaikki tasavertaisia. Mun mielestä se oli niin kuin hieno ajatus. Niin, onhan se aika hieno ajatus sinänsä, tai mitä ajatus, vaan niinku oikeasti niinku ja oikea asia, että se on niinku ihan sama, että onko sulla, niinku, oot sä rikas tai oot sä köyhä, oot sä niinku toimitusjohtaja tai sitten niinku nuori opiskelija. Ja sitten kun lähdetään esimerkiksi äänestämään siitä, että ketä me valitaan sinne niin päättämään niin niistä yhteistä asioista, jokaisella on yksi ääni. Kyllä. Kukaan ei saa rahalla enempää, että se on niin se yksi ääni per, niin onhan se oikein hieno. Niin, ja se minkä muuten unohdin sanoa myös tästä, että kun se osuustoiminta tosiaan höyrähti tai mulla pyörähti sitten päälle, niin mähän lähdin sitten silloin 2023 oliko edustajiston vaaleihin, että mähän sitten pääsin sisään sitten ensimmäisellä siitä sisään tosiaan ja sain ihan semmoisen tosi mukavan äänimäärän siinä, että ehkä toki mulla ikä oli semmoinen tekijä, että vähän nuorempaa saisin, että sanotaanko tuon nuorekkaammasta päästä meidän edustajistosta, eli sanotaanko, että se oli aika hyvä semmoinen tuki tähän tekemiseen, että ei ole enää vain sillä kaupan tasolta, vaan nyt myös vähän semmoisesta niin kuin hallinnon tasolta. Tai niin, sä näet taas toisesta suunnasta. Joo. Ja eikö se ollut siis, mä nyt väittäisin niin, että sä oot tässä nykyisessä edustajistossa kaikista nuori? Joo, kyllä. Niin. Kyllä. Joo, just näin. Ja niin. Nyt on muutama edustajiston kokous. Silloin kun oli eka kokous, me sen jälkeen jotain siitä juteltiin, mutta se, että nyt onko niitä ollut jo muutama. On ollut montakin. Onko se mielenkiintoista? On se kyllä mielenkiintoista. Musta on erittäin mielenkiintoista päästä silleen niin kuin asian pihviin ja saada semmoista niin kuin tietoa siitä, että niin kuin miten meillä menee, että miten meidän osuuskaupalla menee. Ja kyllä mä sanon, että kyllä niin kuin Mikko Junttila on minut ainakin vakuuttanut, että meillä menee tosi hyvin, että osuuskauppa PS kyllä niin kuin monella mittarilla on niin kuin, ihan kärkiosuuskauppoja. Ja varsinkin nämä kokoukset on mun mielestä muutenkin, että kun törmää erilaisia ihmisiä, pääsee höpöttelemään sinne, niin se on tavallaan semmoista verkostoitumista, mutta myös semmoisen yhteisen asian jakamista. Niin, koska siellä varmaan niin kuin suuri osa on ainakin jollain lailla tällainen niin kuin juuri niitä höyrähtäneitä. Nimenomaan, kyllä. Niin, niinpä. Rupesin silloin näitä somejuttuja mietin ja siihen kuitenkaan sitten lähtenyt vielä, mutta kuitenkin Reetta kutsui mut sitten nuoriston kokoukseen ja siellä pääsi juttelemaan sitten nuorten kanssa, jotka on silleen tosi tärkeässä asemassa ja mun mielestä nuoret etenkin on syytä ottaa tämmöiseen toimintaan mukaan, koska ne on meidän tulevaisuus. Nimenomaan tulevia asiakasomistajia kaikki. No mitä sä arvelet, että mistä se johtuu? Mulla ei nyt tässä ole niitä ihan tarkkoja tilastoja, mutta muistelisin, että kun katsoin esimerkiksi viimeksi jotain asiakasomistajaraporttia PS:stä, niin oli lokakuun loppuun mennessä, niin PS oli tullut jotain niin kuin tuhansia uusia asiakasomistajia ja heistä niin kuin alle 34-vuotiaita oli tyyliin 80 jotain prosenttia ja sitten alle 24-vuotiaita kaikista eniten kaikista uusista. Miksi tämä houkut? Mikä takia osuustoiminta ja osuuskauppa puhuttelee nuoria? Nyt on varmasti monesta asiasta kiinni, mutta kyllä mä sanoin, että kyllä me ollaan aika läsnä myös nuorten elämässä. Että me ollaan niin kuin läsnä jokaisessa meidän niin kuin kaupungin osassa. Meillä on marketti jossain aina, se on jonkun lähikauppa,
illanviettoja tapahtuu vaikka apteekkarissa tai muualla. Joo. Kyllä niin kuin meidän logot ja PS tulee aika monessa kohtaa vasta. Että sekin, että kyllä me tiedetään. Ja varmasti se, että myös opiskelijatalouteen, kun mä mietin itsekin, että kuitenkin voin sanoa, että olen opiskelijatalous, vaikka tosin töissä käynkin, mutta joka tapauksessa niin kyllä se sillä, että saa sitä bonusta takaisinpäin. Että ensinnäkin, että sä ostat jo itsessään halvemmalla hinnalla vaikka sitä ruokaa, niin sen päälle sä saat vielä enemmän takaisin kuin niinku kukaan muu tavallaan antaa. Et onhan se niinku itsessään jo mun mielestä semmoinen valinta, että kyllä mä niinku itse koen, että mä haluan olla tässä mukana ja uskon myös, että moni muukin nuori on miettinyt sitä. Ja kyllähän se varmaan tulee, mä sanon suoraan, että mä veikkaan myös, että aika paljon vanhemmilta tulee sitä, että kyllä niinku meillä on tosi paljon PS-lläkin asiakasomistajia. Että kyllä niin kuin varmasti jokaisesta perheestä se vihreä kortti löytyy ja kyllä se varmaan sitäkin kautta sitten myös tulee. Että. Niin, että se on vähän semmoinen peritty ominaisuus ja sitten kun lähdetään niin kuin omilleen, niin sitten taas niin kuin alkaa se oma asiakasomistajuus tulla ajankohtaiseksi. Kyllä. Mutta sitten sanoit tuossa aikaisemmin, että sitten on myös semmoista niin kuin PS-vastaisuutta. Joo, tai siis sanotaanko, että ei välttämättä ainoastaan PS-vastaisuutta, vaan ehkä semmoistakin niin kuin S-ryhmää kohtaan, ehkä semmoista ennakkoluuloja ja semmoista myös semmoista, että on niin kuin, että vähän niin kuin tukahduttaisi kaiken muun. Mutta sitten mä ajattelen itse taas tälleen ja mä oon huomannut sen, että kun mä nyt sit oon kuitenkin kiertänyt ja mä oon tosi kiinnostunut kaupasta, mä mielelläni käyn eri kaupoissa, vaikka Lidlissä ja sittareissa ja muuta, että käyn niinku tutustumassa. Mä tykkään katsoa niinku kauppojen eri konsepteja. Niin, kyllä mä vaan sanon sit, kun mä lähden niinku miettimään ja pohtimaan, että kun nyt ihan niinku vaikka lähitulevaisuutta, että mä niinku törmään vähän väliä meidän ruokarobottiin. Että missä on niinku muiden panos tai missä on muiden niinku innovaatio. Niin mä ajattelen, että tämä on tapa, millä me niinku kiritetään enemmänkin ja pidetään sitä niinku kilpailijoita ja muita vähän niinku silleen, että apua Roy keksi tuommoista, että keksitäänpäs me jotain parempaa. Ja sehän olisi tavoite, että, niin kun, että asiakasomistajat ja sitten ihan niin kuin asiakkaat, ihmiset, kuluttajat sais niin kuin kilpailusta vastinetta, koska kilpailu on niin kuin aina hyvästä. Ja mä en niin kuin näe itse silleen niin kuin osuuskauppaa semmoisena niin kuin tukahduttajana enemmänkaan, vaan semmoisena niin kuin kirittäjänä. Pitää niin kuin pyörät pyörimässä. Pitää myös ehkä semmoisiakin asioita, mitä mun mielestä pitäisi ottaa huomioon. Niin, no mun mielestä hyvä esimerkki on Kangaslammen Sale. Piti keksiä niin kuin konsepteja, että miten siinä saataisiin, niin kuin, että pienelle kylälle, ettei niin kuin kylä kuihtuisi lopullisesti. Niin sitten tämmöinen hybridisale, jossa tosiaan on niin kuin tietyn aikaa päivästä henkilöstö paikalla ja sitten tietyn ajan päivästä niin hoituu kameravalvonnalla ja itsepalvelutoiminnalla. Ja näin. Siis aivan huikeata niin keksimistä ja mun mielestä tuossa niin kiteytyy ehkä tai tulee sellainen ajatus, että jos kukaan muu ei, niin me keksitään jotain, tehdään asialle jotain, yritetään pitää kyllä virkeänä. Kyllä. Jotenkin mun mielestä toi on niin semmoista vastuunkantoa, mistä mä niin itse tykkään. Joo, mä oon itse asiassa käynyt siellä ja siellä paikallisen kyläyhdistyksen puheenjohtajan kanssa jutellutkin siitä jossain kohtaa, että miten tärkeänä siellä niin kuin nähtiin siihen. Nythän siitä on tullut sellainen heidän oma juttu, niin että siellä joku kyläyhdistys oikeasti vielä niin kuin pitää vähän niin kuin silmällä sitä, että ei sitä nyt sitten niin kuin ruveta käyttää väärin. Et siitä on tullut oikeasti sellainen kyläläisten oma kauppa ihan niin kuin sanan varsinaisessa merkityksessä. Ja toi on niin kuin jännä, kun sä sanoit siitä, että kiritetään kilpailijoita, niin sehän oli yksi asia silloin 120 vuotta sitten, miksi osuuskauppa niin kuin yleensä rantautui Suomeen ja miksi niitä rupesi tulemaan, niin oli nimenomaan se, että ihmiset halusi itselleen jotain parempaa, että oli huonolaatuisia tuotteita ja näin, ja sitten haluttiin parempaa ja sitten niin kuin perustettiin oma osuuskauppa, että saatiin parempia tuotteita ja sitten se osuuskauppa, kun tuli kylälle, niin sitten joutui myös nämä kilpailijat, nämä yksityiset kauppiaat joutuivat parantamaan omaa tekemistään. Että se niin oikeastaan itse asiassa lähti jo sieltä tosi kaukaa, että ei kaikki asiat ei ole edes kauhean uusia. Ja silti ne on ihan moderneja. Tämähän on hyvin niin kuin moderni yritysmuoto tänä päivänä. On, joo. Miten sä näet sen, että toimiiko esimerkiksi PS nyt täällä Pohjois-Savossa, niin onko PS vastuullinen yritys? No mun mielestä PS on kantanut kyllä kortensa kekoon aika hyvin, että mun mielestä se huolehtii siitä, että meillä on niin kuin pienillä kyläillä ne toiminnot palvelut saatavilla.
Ja keksitään erilaisia menetelmiä, että jos esimerkiksi pankin pitäminen ei ole paikalla, niin sitten liikkuu auto, jossa on mahdollista hoitaa pankkiasioita. Et sekin on niinku hienoa, että Nilsiässäkin oli, niinku, muistan, että oli meillä tämmöisiä niinku pankkipalvelupäiviä, tämmöisiä auto saapuu ja S-Pankkin auto tulee sinne ja sitten ihmiset on siellä jonottamassa ja käymässä hoitaa palveluitaan siellä, kun siellähän ei itsessään Nilsiässä ole siis edes pankkipalveluita siis S-Pankilta, niin sitten tavallaan se, että järjestetään sinne sitten tällä tavalla, niin mun mielestä toikin on tavallaan semmoista huolenpitoa. Niin, kyllä. Ja sitten tietysti, mikä mun mielestä yksi tärkeimmistä, mitä aina yritän niin nostaa, että kyllähän me tehdään ihan valtavasti niin yhteistyötä niin yksityisten maanviljelijöiden kanssa, pienviljelijöiden kanssa. Et meilläkin on, niin kuin, no, mikä nyt vaikka nostona, mikä on hirveän tunnettu Nilsiässä ja varmaan ympäri Pohjois-Savoa, että Kettusen tomaatit. Siinäkin on semmoinen niin paikallinen tuotanto, että musta se on tosi tärkeää, että meillä on semmoista yhdessä keskustelua ja saadaan aikaan, että meille nyt tilataan ja tavaraa tulee. Just näin. Kumpikin hyötyy. Sepä se. Mä itse asiassa tuossa kesällä just kävin tekemässä juttua Rantasalmella semmoista vihannestilasta, jossa sitten isäntä kertoi, että hän oli jutellut Kuopion Prisman PT-myyntipäällikön kanssa ja sitten tosiaan Mia, joka on tämä Pöyttästävä myyntipäällikkö, niin oli sitten sanonut tälle yrittäjälle, että no hän oli kysynyt, että kun he miettii, että tämmöistä voisi viljellä, niin sanoi, että joo, viljelkää ihan mitä tahansa, me myyään se. Ja hän oli ollut niin kuin, että no mites me, joo me myyään sekin, että ihan mitä teette, niin tuokaa tänne, me myyään ne pois. Ja sitten tämä yrittäjä sanoi, että se on aika, niin kuin, heillä on aika hyvä diili tässä, että aika turvallista on niin kuin tämmöisen ison osuuskaupan huomassa olla, että niin kuin he kasvattaa ja sitten PS myy. Niin. Ja se on niin kuin siinä. Mielestäni toi on niin kuin kiteyttää aika. Eikö? Mä rupesin melkein itkettää. Se oli musta jotenkin niin liikuttavaa, niin, että herranjestas. Että just näin. Mikä on semmoinen asia PS:ssä ja niin kuin osuuskaupassa? Mikä sun mielestä on kaikista tärkein, kaikista niin kuin hienoin tai semmoinen niin kuin keskeisin juttu? No mun mielestä varmaan tämä niin kuin, taas vastaa, että yhteisöllisyys, mutta ehkä pidän sitä semmoisena, niin kuin, että meillä niin kuin, jokaisella on se vaikutusmahdollisuus. Että silloin kun meillä on ne osuuskauppavaalit, niin sulla on niin kuin, mahdollisuus äänestää sinne ihmistä, jonka sä haluat sinne edustamaan niin kuin mahdollisesti sun asioita tai vähän enemmän sun mielipiteiden kanssa samaa mieltä. Et meillä on niin kuin se aidosti niin kuin vaikuttamismahdollisuus näihin ja on niin kuin matalalla kynnyksellä pystyy ottaa yhteyttä. Sä oot kuitenkin niin kuin omistaja. Et teoriassa sulla on niin kuin se, että sä oot ihan yhtä lailla omistaja ja sä pystyt niin kuin täysin ottaa yhteyttä missä asiassa tahansa vaikuttaa vaikka tai yrittää niin kuin tehdä muutosta ja se on mahdollista osuuskaupassa. Niin mun mielestä se on niinku ehkä yksi semmoinen mieleenpainuva ja sitten just mitä puhuin tästä yhteisöllisyydestä, niin etenkin niinku se, että mä pystyn tekemään hyvin erilaisten ihmisten, hyvin erilaisissa paikoissa ihmisten kanssa töitä. Et se on mun mielestä, että jos mä yhtäkkiä tekisi mieli vaikka vähän parturikampaa, ja kävisin koulutuksen, niin voisin talon sisällä liikkua sinne. Tai vaikka jos rupesi tekemään mieli ravintolaan takaisin palailla tai baariin tai jonnekin, niin se onnistuu ihan sitten, se on järjestelykysymys. Mutta sitten jos me oltaisikin vaikka pienempi yritys, me oltaisiin vaan vaikka nyt se ykkösrasti S-Market ja siellä pysytään, niin ei siltä ja ei olisi tämmöistä mahdollisuutta, niin se on sitten siinä, että niin, että silloin se työ tehdään siinä eikä ole mahdollista liikkua. Koska kyllähän se on totta, että ne ihmiset, jotka haluaa, sehän on ihan luvallista ja sehän on ihan ok, jos sä haluat olla siinä yhdessä paikassa ja tehdä siellä vaikka 40-vuotisen uran, niin se ei siinä mitään. Se on oikein hyvä asia. Mutta että jos sä haluat kehittää, jos sä haluat mennä eteenpäin ja nähdä ja kokea ja kokeilla eri aloja ja eri juttuja, niin sekin on ihan luvallista. Että ihmisillä on oikeasti aika paljon mahdollisuuksia. Niinpä. Et se on tietysti kyllä hienoa. No hei, mitäs nyt sitten? Sulla on nyt, sä oot aloittanut tradenomiopinnot ja siinä menee tietty aika ja ilmeisesti olen ymmärtänyt näin, että sulla on kuitenkin ajatus sitä koko ajan, kun olet sitten kuitenkin myös PS:llä töissä samalla kun opiskelet. Mikä sulla on se tähtäin?
Tuleeko susta niin kuin Mikko Junttilan paikalle joskus vai mitä niin kuin meinaa? Että missä sä oot 5 vuoden päästä? Tuo on tosi mielenkiintoinen kysymys ja sitten tietysti se on vähän tämmöistä spekulointia, mutta kyllä mä luulen, että mä oon ainakin S-ryhmässä, mutta varmasti myös PS:llä töissä. Että mä toivoisin, että näin se menisi. Ja toki tietysti on utelias näkee eri osuuskauppoja, että musta se olisi mielenkiintoista. Ja ehkä mua kiinnostaa niin moni asia, että sanotaanko, että mua kiinnostaa aivan valtavasti vaikka logistiikka. Että silleen niin kuin mun mielestä on niin kuin aivan mielenkiintoinen vaikka Sipon logistiikkalaitos. Että mitenkä niin on järjestetty, kaikki sullottu yhteen, tehty automaatioboksi, josta tulee tavaraa ulos, rekat tulee sisään. Tosi mielenkiintoista. Tai sitten joku niin kuin, ihan myös semmoinen, että lähtee niin S-treeniin linjalle, että käydä koulutuksen ja kouluttaa itsensä päälliköksi ja sitten lähteä semmoiselle pienelle polulle, katsoa mihin siitä lähtee. Sitten mä luulen, että tässäkin on vähän semmoista, niin tämä koulutus itsessä ja sitten myös toi työ niin tuo semmoista, että vähän semmoista, että kuka minä olen ja minkälaiseen tehtävään mun persona on. Sekin on semmoista niin tunnustelua ja minusta tämä on kiva, että semmoinen mahdollisuus on. Mutta veikkaan kyllä, että on kyllä PS:n palveluksessa vielä silloinkin ja koko tämän opintojen ajan käyn töissä PS:llä. Se on vähän vielä kysymysmerkki, että mihin, mutta kaupalla on tehty ainakin tällä hetkellä näyttäisin tähtäävän. No tietenkään, ihan varmasti on kysymysmerkki, niin kuuluu ollakin, mutta onko sulla sitten niinku kaverit sillä, että mikä sua vaivaa? Miksi sä haluat olla niinku osuuskaupassa töissä ja niinku ymmärretäänkö sua ja sitä sun kiinnostusta osuustoimintaa kohtaan? No kyllä mä sanon, että me tykitään sukulaisia ja kavereita välillä vähän liikaakin, että siellä on tulee semmoista niinku, että no vaikka että paljon tuli bonusta tässä kuussa, niin mä laitettiin, että mulle tuli tämän verran bonusta, paljon sinulle tuli bonusta ja sitten siinä on jotenkin semmoinen, että en mä tiedä, sitä on vaan niin kiva keskittää. Et mä luulen, että se mainos, se Eeron mainos, että keskitä yhtä huuhaa, että näköjään se oli jotain hypnoosia, että niin. Sitten tämmöinen keskittäminen olikin kiva juttu, mutta kyllä mä sanoin, että kyllä kun me kaverin kanssa käytiin tuolla Virossa, niin kyllähän se oli semmoista Prismassa pyörimistä ja että kato, täällä on kotimaista tuotteet ja täällä on Coopin tuotteet ja se on ihan siinä, että tehdäänkö ne ostokset ja lähdetään nyt vaan. Kyllä. Tuossa siinä yhdessä nuoriston kokouksessa, missä me oltiin molemmat paikalla, niin siinä silloin joku näistä nuorista sanoi, että voi että kun ihmiset tietäisi tämän kaiken eikä vain kävisi kaupassa. Niin eikö sulla musta se aika sillä osu ytimeen? Joo. Ja sitten mun mielestä oli tosi paljon, se oli aika avaava, että tosi vähän sit kuitenkin tiedettiin siitä, että mitä se osuustoiminta on. Et musta se oli, ja mä toivoisin, että ihmiset tietäisi enemmän. Tässä on kuitenkin aika niinku iso juttu mun mielestä taustalla. No nimenomaan, se on ihan totta. Ja sen tiedähän me nyt tässä ollaan. Niin, sen takia. Kertomassa juuri tätä ilosanomaa. Niin. Toivottavasti nyt saadaan joku ajattelemaan, että miksi minä käyn sillä kaupassa. Niin. Mitä sanottavaa tuoda? Musta tuntuu, että mä oon tyhjentänyt mun pajatson tähän.